Nyt te tultiin semmoisen lajin pariin, missä mie en oo ikinä ollut, eli seisojan kanssa kanalintumetälle tultiin tänne pohjoiseen. Ollaan Itä-Lappiahan tämä taittaa olla, niin kuukkeli tuli kuikkuilemaan. Kerrotko Pauli vähän, että mikä tuo koira on ja miten tämän kanssa käyttäytyy? Joo, eli lyhytkarvainen Unkarin visla ja 4,5 vuoden ikäinen. Ja sehän on seisova kanakoira. Joo. Ja ihanhan me laitetaan se normaalisti tuonne viilettelemään pitkin mehtiä ja se ilmassa ja sitten linnun kun hakkee luovimmalla, niin merkkaa sitten seisomalla sen linnun ja sittenhän me lähestytään siihen tilanteeseen ja annetaan koiralle sitten nostokäsky siitä ja pyrimme siitä sitten mahdollisen linnun siivityttyä niin ampumaan lintu alas. Joo. Mitenkä sitten oot se, miten tarkka ollut siitä, että jos niin edetessä, että myö edettää ja lintu nousee lenttoon, niin ammuttaako siinä vaiheen, jos koira ei ole ajanut sitä? No, kyllähän sitä aina pyrkii siihen mahdollisimman täydelliseen suoritukseen, mutta kuitenkin pääosin ollaan täällä metäällä, niin ihan semmoinen metsästyksellinen tilanne juuri niin kuin siinä. Herro, kupa paikkasi. Metäystyksellinen tilanne, että se koira kuitenkin on sen verran, että kuitenkin tämä koira on käryillä siitä linnusta. Joo. Että kuitenkin pelauttaa mehtälintujen kanssa, niin ne ei ole sitten, ne on niin paljon arempia, niin ei voi käyttäytyä ihan koesäännön. Että en ole niin tarkka sitten siinä. Joo. Että metsästyksellisen tilanteen salliessani ammuttaan. Joo, kyllä. Ja tuo, minkälainen hakulenkki on niinku keskimäärin normaalisti? Normaalisti 100-250 metriä. Joo. Ja hirveän paljon vaikuttaa maasto, että kun mennään tiheämpää, niin koira silloin supistaa sitä hakulenkkiä. Ja sitten kun tulee laajempaa, niin koira käyttää paremmin sitä maastoa hyödyksi sitten kauempaa sieltä. Niin just. Minkälainen arvelet, että jos myö kävellään vaikka 5 kilometriä lenkki, niin paljonko epäilet, että koira juoksee siinä väliin? No, arviolta varmasti semmoisen noin 20 kilometriä. Joo. Että keskivauhti pyörii siellä 12 ja 16, sanottako, että 14 on aika lailla se keskivauhti, mitä tämä koira menee. Niin just. Kyllä, kyllä. Että monestihan nämähän on yksilöitä kaikki. Niin, niin, totta. Se on kyllä juuri näin. Ja sittenhän meillä varmasti nähdään, tälläkin reissussa meillä on sitten yksi lyhytkarvainen saksan seisoja ja sitten on 2 karkeakarvasta ja monessa ikähaarukassa on. Joo. Nähdään he niittenkin toimintaa sitten siellä. No niin, se on kiva. Niin. Lähdetään kahtomaan, mitenkä mie onnistun tyrimään tässä, että kun en ole tosiaan kun fasaaneiden kanssa ollut, mutta en fasaanien kanssa ollut, seisojien kanssa, niin fasaanijahissa ainoastaan ollut, niin mennään kahtomaan, miten paljon tämä poikkeaa siihen lajiin verrattuna. Kyllä. Nyt tuossa, mitä on puoliskotuntinen kulettu tuo koiran kanssa tiellä, niin omasta mielestä ainakin, vaikka ei ole minkäänlaista hajua, miten noitten pitäisi hakkea, niin hyvästi hakkeepi, että tuo hakulenkki on ollut semmoista 100-200 metriä, mitä on tutkasta seurailtu tuota, että hyvästi kyllä hakkee. Ei oikein tuo hakulenkin kuvaaminen tuolla metässä onnistu. Ei kamerassa riitä. Potku sinne asti kuvalla, minne se lähtee. Ja tosi niinku semmonen tarkka hakija, että hakkee molemmin puoli, oikealta ja vasemmalta. Hajuja, eikä kuitenkin rivakkaa liikettä, mutta ei juokse kuin piätön kanaa tuolla.
Mitä itse oot, miltä se nyt tunnustaa, kun on täällä maastossa liikkuu? Sanottaa näin, että minä olen kyllä ennenkin pahoittanut näiden seisoja ihmisten mielen, mutta sanottaa, että niin kun, tämähän on ihan mehtuuta verrattuna siihen fasaanihommaan. Joo, tässä kyllä on niin kun tuossa, mitä mentiin siihen tyhjälle seisonnalle, niin ikinä ei ole seisoja hommissa niin sykeen noussut, vaan nyt kyllä nousi. Että joo, ei kyllä yhtään tiennyt, että mikä lintu siellä on, jos on. Ja kyllä. Ihan eri haastava tuo ampumasektorit ja kaikki nuo, että ei ole missään peltoaukkeella. Niin, niin kyllä se on. Ihan erilaista. On. Harmi, että ei lähtenyt mitään. No joo. Ja sitten on ihan hemmetin mukava seurata tuota, että kun noin aktiivinen tämä koira on, että ei tuussa jalakoloissa, eikä mene sitten puolen kilometrin päähän. Niin kyllä. Kyllä. Mukaviahan nämä on. On. Ja monipuolisia, että seisoja varmaan ehkä siksi se valinta, että se metästyskäyttöaika on niin pitkä. Niin just, kyllä. Se alkaa. Käytätkö sä muuten noutohommissa tätä, että ihan kyyhkyllä ja... Joo, kyyhkyllä käytän. Meillä on ne kyyhkypaikat semmosia taimikoita ja ryteiköitä, että sinne joo tippuu, niin tuota... Että sieltä löytyy sitten varmasti kaikki haavakot ja kuolleet pois sitten varmasti. Niin just. Siinä on hyvä harjoitella sitä noutopuolta. Mm. Aivan varmasti joo. Vesilintumetällä, että siellä ei ole hirveän paljon päästy käymään. Joo. Mutta tuota, tykkää uijakin kovasti. Että niin just. Varmasti siihenkin homma oiva peli. En tiedä, ja ihan älyttömän sosiaalinen. Tämä on kyllä, että... Kaikkien kaveri, niin tykkään tosi paljon tuosta. Tuolla, niin, mitä tarvottiin, niin pari lintuhavaintoa oli, jotka oli tosi arkoja. Hyppäsivät ihan niin kuin, tosi kaukkaa jo lentoja. Tuossa niin, sitä koiran työskentelyä en saanut kuvattu älyttömästi, niin tuosta tutkalta jonkun verran näkee sitä hakukuvioa. Mitenköhän se ei... No nyt ei heijasta. Siinä näkyy keskellä tuo meidän kulettu reitti ja tuossa sitten koira rengastanut tuota meidän ympäristöä, että aika tarkkaan se haroo tuo alue, mitä kuletti, että semmonen oli ja tuossa on suurpiirte, mitenköhän se, no nyt sieltä näkyy, tuommoinen alue kulettiin, vaan ei, nyt riekkoja ei löytynyt. Valitettavasti ei yhtään ainutta eikä mitään teeriä tai tämmöistä. Mutta oli kyllä mukava seurata tuota koiran työskentelyä, että kevyt on askel kyllä rokaalla näköjään, toisin kuin meillä. Nyt tähän lytti vähän seisontaa, niin lähdetään katsomaan. Että... Hyvä. Luota. Annetta. Tuo hienosti. Hyvä. Et, tänne. Kiitos. Niinpä. Sillä on matkiin. Tipa vielä. Mulla oli se yksi. Oli tosiaan nyt melko mielenkiintoinen tilanne, että me oltiin jo luovuttamassa ja ei varmaan autolle, niin onkohan 300 metriä. Ja käveltiin tuommoista mönkiä urraa pitkin ja koira yhä äkin niin pyörähti ja alkoi seisomaan. Ja olikohan koiranomistaja pikkusen epäileväinen koiran työskentelyistä, kun arveli, että siinä ei ole mitään. Ja tuo, nyt sitten päästiin tuosta parvesta niin 3 lintua tiputtamaan. Niin myöpä tältä päivää, kun päästään tulille, niin sen jälkeen niin tuo... lähettään kämpille päin, kun meillä taittaa päiväkiintiö pikkuhiljaa täyttyy nuista.
kolmesta linnustani lähettä saunan lämmitykseen tästä hiljalle. Hieno tilanne. Ja tosiaan arvelin, että linkkehän tuo tyhjää seisoo, että kun koira alkaa pikkusen olla päivä täys ja väsyä, silloin alkaa herkemmin nokkakin tökkimään. Niin. Mut kyllä se sitten siitä hienosti kuitenkin riekot nosti. Jälleen kerran, että pitäisi koiraa uskoa. Kyllä, että luota koiraa. Niin. Mm. Ja nyt oli tosiaan minulle ensimmäinen kanalintuja oli, että mitä pääsi tiputtamaan seisojan työskentelyyn. Ja nyt minulla on tämä Frankin päällekkäispiippunen nyt ensimmäistä kertaa mehtäkanalintumetalleja. Muutaman kerran kyyhkymetällä kävin, niin tuplat pääsi tuosta ampumaan. Tosi yhtä linttua ammuttiin porukassa, että niin, yhteyslaukkauksella perinteisesti ammuttiin sitä samaa linttua, vaan tuo kolme linttua alas tuli ja paukkuna minulla oli noita Mirage HV-keimiä ja taisi olla haulikooltaan, niin oliko ne 3,1 millistä. Että se pitäisi tähän aikaan vielä käydä kaikille linnulle. Niin. Mut. Myöpä lähdetään tästä hiippailemaan kohti autoa. Hyvää, hieno poikaa. Tuo tänne se hyvää. Hyvää poikaa. Hienosti. Kiitos. Meettiin toinen. Mene. Mene. No niin, mene etsi. Etsi. Hyvää, tuo tänne. Ei purraa. Tänne näin. Hei. Tuo nyt tänne se. Tuo. Hyvää, hieno. Tuo tänne. Tänne näin. Hyvää, hieno poikaa. Irti, kiitos. No niin, päästiin tänne päivän toiseen paikkaan. Ja tultiin tuossa jonkun matkaa. Alussa oli tyhjä seisonta. Ja sitten tämmöiseen harjun yli koira seisoi tuossa harjun päällä. Itse tuli siihen harjun päälle koiran viereen ja annoin. Avanssi edettiin siihen sille, että nähdään tänne alamäkkeen päin. Ja sitten annoin uuden avanssin, niin sitähän teeriparvi tai poikue lähti tuosta rinteestä. Ja siinähän sitten sain koiralle tiputettua linnu. Ja sitten siinä sattui sopivasti vielä toinen lintu lentämään, niin sain sitten vielä akkateeri. Eli tästä tilanteesta ukko ja akkateeri saaliiksi. Ei ollenkaan huono tilanne. Koira kyllä toimii ihan mukavasti tuossa. Ainut se, että perään se menee tuommoisesta, mutta se on metästyskoira, niin se ei niin vaarallista ole. Kanttarilli kastiketta ja riekon rintaa ja sattapahin joku teerikki olla sillä seassa, niin joo. Miltä se Antista tunnustaa semmonen? No en minä tiedä vittu kertaa, kun tuollaista syykkää on. Niin kun just oli puhetta, että käyvätkö Sodankylästä huomenna hakemassa kebabia rillin. Niin, ois kyllä Hesburgeri. Ja lämmitettä mikrossa. Niin. Tuossa on kato, tuo mikro on tuossa melkein paikalla. Oottamassa niin. Jo. Niin jo. Ihan meille niin. Hakuun. Hmm.
Siinähän oli lintu. Ei se aina me ihan niinku pitää. Oi vitun vittu, koiralla oli tosi hyvä seisonta ja menin tuohon seisonnalle, niin perkele hyppäsi teeriä, niin tuosta, olikohan niitä kolme taisi olla, niin tuo yhtä teertä rupesi ampumaan, niin huomasin, niin molemmat paukut jäi jälkeen ihan niinku karkkeesti. Koira kiittää ja kumartaa. Tule tän! Ei niinku nyt ei lähde ihan putkeen tämä uamu menemään, että vittu paremmin en sano, niin äsken ammui teeriä ohi ja ei keritty tulla varmaan kuin joku 200 metriä korkeinta, niin koira alkoi helvetin hyvää seisonta ja olikohan se avanssi, niin rokka tänne, niin tuo lähti avanssista nostottamaan linnut ilmaan ja hyvän kokoinen riekkoparvi oli, niin vittu ammuin, et mene rokka tänne. Niin tuo siitä onnistuin tumpuloimaan ohi amppu kahdesti taas, että ei tänään ei kyllä loista, mutta laitetaan vielä koira rokka. Niin kahtomaan, että eihän siitä tippunut se ensimmäinen, mitä ammuin, kun en ihan sataa varmaan. Ja koira kävi eri suunnasta. Paukku noudolla ikään kuin, mutta laitetaan koira kahtomaan, että löytyykö siitä. Mene vaan. Minkälainen homma oli? Ei, sehän oli varmasti se edellinen riekkoparvi laskeutunut sitten tänne muutama sata metriä eteenpäin. Ja koira sitten löysi ja otti hyvän seisonnan ja tuli sulle kaveriksi tuohon sitten ampumaan miehet. Ai jumalauta, ei tästä mulla tule ei yhden mitta. Vittu löydettiin se. Koira löytyi sen riekkoparve uudelleen. Sitten onneksi toinen pyssymies lähti siihen matkaan, niin Pauli pääsi yhden riekon siitä ampumaan ja minä taas onnistuin tumpuloimaan ohilaukkauksilla. Ei tule helvettiäkään tästä hommasta. Miten meni niin kuin omasta mielestäsi tuo homma? No, minun mielestä meni kyllä ihan hyvin. Joo. Omasta mielestä ja omasta puolesta. Kyllä. Sulla oli pikkusen epäonne tuossa. Lievästi sanottuna, niin vähän takkusi ammunnat, mutta tuo ei nyt ruveta takertumaan lillukan varsin. Tuo ei tosiaan, niin meni kyllä omat ammunnat niin ihan kyllä päin persettä suoraan sanottuna, että huippupaikalta onnistui tumpuloimaan ohi ampuva.
sitä se välillä on, että pallauttaa maan pinnalle ikään kuin. Tuo koiralla oli minun mielestä ainakin hyvät työt tänään. Oli mitä hyvät mieltä työt ja kyllä, hyvät työt ja hyvästi jaksoja. Ei näy kyllä uupumisen merkkejä. Me kierrettiin se 5 kilometrin lenkki tuossa ja koiralla oli sitten, mitä siinä oli? Koiralla näyttää 27,8 kilometriä ja pikkusen reipas 15 keskivauhti oli. Ja ihan tuolla olisi vieläkin menohaluja, niin muutenkin hakkuu ja sitten niihin riistatöihin, niin tosi tyytyväinen. Kyllä. Aivan. Ja sähän sulla lähti siellä etenemäänkin ihan hyvästi avanssia. Ja... Niin oli. Kyllä. Se oli ihan kyllä, että vähän erilaisen mielikuvan tämä laji antaa, kun koira on matkassa, joka toimii. Niin... Kyllä. Tämä paukkunoutohan se tälläkin on se suurin syyllinen sitten siinä, jos lähdetään sitä täydellistä. Joo. Mutta sitäpä meillä on sitten vielä tässä aikaa reenalla, että ei ole vielä ihan ikäloppukoira siihen. Niin just. Mä kuitenkin riekko reppuun asti, että onnistuit suomaan siihen. Kyllä. Tiputuksen siitä, niin sehän meni ihan hyvästi. Se meni. Kyllä. Siinä ollut. Ja maastot oli kyllä tänään kanssa niin tosi monipuoliset. Joo. Tykkäsin kyllä noista maastoista. Kyllä. Hydrauliikka, pneumatiikka, maalit, autokemikaalit, työkalut, hitsaus, voiteluaineet, suodattimet, raskaan kaluston varaosat ja tarvikkeet sekä tietysti akut ja paristot. Satanen vetoa, että vessapaperia ei ainakaan ole. Kyllä, muuten on. Nekin saa akkukauppa Kemppaiselta. Akkukauppa Kemppainen ja Konekymppi, Kasarmin kadulla Kajaanissa. Akkukauppakemppainen.fi ja konekymppi.com. Kärkkäisi myymälöiden eräosastolta löydät kaiken tarvittavan eräinkäyntiin. Laajasta asevalikoimasta löydät tutut ja laadukkaat merkit niin radalle kuin metsästykseenkin. Myös patruunoissa, optiikassa kuin muissakin asevarusteissa tarjolla on runsaasti vaihtoehtoja. Laajasta erävaateosastolta löydät jokaisen vuoden aikaan sopivat asusteet niin miehille kuin naisillekin. Olipa eräharrastuksesi mikä tahansa, varusteet siihen löydät Kärkkäiseltä. Tervetuloa! Täällä Teeripassissa ollaan. Aamusuolla ja meillä on kuvat tossa. Ei oo hirmu tapahtumia vielä ollut, mutta saatu vieraaksi Heikkisen Arttu. Nuori ampumahiihtäjä ja maailmanmestari. Kerrohan vähän siitä sun ampumahiihtourastasi ja alkuurasta ja yleensäkin. Aloitin onkaan nyt kymmenes kausi alkaa ja seuran porukan innottamana lajin pariin siirryin hiihon puolelta ja jäin kyllä heti koukkuun ja nyt sitten ihan jo ammattimaisesti niin hommaa tehdään ja tavoitteet on korkeat. No niin, eli sä saat nuorten niin kuin maailmanmestaruuden Jenkeissä. Missäpä oli kisat? Tuolla Salt Lake Cityssä. Oho, se on aika kuuluisa paikka. Olympialaduilla. Että joo, joo. Korkeilla oltiin 1600 metriä oli stadionia.
mukava paikka kyllä. Kyllä, kyllä. Ja sulla on myös hieno tämmönen harrastus, sun metsästys, niin ootko kuinka pitkään metsästellä? Mitä sitä tulee? 9. vuosi taitaa olla. Oho, okei. Okay. Että ihan snadista asti? Kyllä, ihan no. pikkukaverista asti jo me täällä kulukin. Hyvä, hyvä. Ja sä oot nyt tämän aamumettästyksen jälkeen lähdössä sitten treenaamaan Kuopioon. Kyllä, näin olisi tarkoitus, että tuosta kohan kotia siirryn, niin sitten olisi vielä... Lähdette suksilla vai ampumista vai mitä treenaat tällä? Ampumaan hiihtoharjoitus, rullasuksilta olisi okei, joo. Ihan lajiharjoitus. No niin. Hyvä, hyvä. Mutta hei, tänä aamuna ei ole vielä tosissaan tullut mitään riistaa, mutta eilen tuli ne 2 jänistä, hei. Kyllä. Eikä ollut passiajat hyvinkään pitkiä. Ja Väinö veti tosi hienosti. Kyllä, Väinö ajoi tosi hienosti ja sattui turkohalleen. No niin. Hyvä, mutta eiköhän me pakata tuossa reput, otetaan kuvat tuolta pois ja siellä pääsi treenailemaan, niin oli kiva kyllä, kun pääsit täällä Korpimakasinin vieraaksi. Oli todella mukava tulla. Otetaan joku kerta tässä. Ole hyvä ja otetaan sen vielä tässä uusiksi, jos vaikka joku teerikin saataisiin tällä syksyllä. Ehdottomasti. Hyvä. Satku kohalle. Hyvällä paikkaa se kukko siinä vasemmalla. Keskellä töissä. Tippu. Se tippu. Tippu. Onneksi alkaa. Joo, me tässä kerittiin varttiolle. Asettiin. Tuleeko vielä tänne? Mulla oli pyssy tässä valmiin. Tulivatpa aika varkainta. En mä olis nähnyt mitään taas, kun mä hölötin niitä. Ei, en mäkään kuulu ollenkaan, kun ne on tullut. Taisi olla kuollut. Sillä tämmösen takia mielellään tekee aamulenki. Ai ai, komea lintu. Kato sää, kun on upea. Oh, nyt on hieno. Ai, ai saa. Nyt me ollaan saatu Makasiini vieraaksi. Legendaarinen. Uni, uni, uni. Tervetuloa Korpikorsolle Laakajärvelle. Kiitos. Viisen Heikki. Monia saattaa yllättää, sä oot mettämiehiä, ollut pitkä aika. Joo, kyllä. Voisi sanoa, että intohimonen, mutta en niin taitava kuin mitä intohimonen. Joo, kyllä tää mettässä oleminen ja mettääminen ja kaikki mikä siihen liittyy, niin kyllä on lähellä sydäntä ja mukavaa hommaa. Sä asut Tampereella, niin sä varmaan teillä on aika hurjat peurakannat vissiin siellä. No nyt on joo, mä oon Halkosuon metsästysseurassa tuo Akaalla ja siellä on kyllä ihan huimaks päässyt äitymään nämä peurakannat ja niitä koitetaan sitten siellä verottaa ja minäkin siinä tietenkin mukana piippukuumana hämmentämässä, mutta joo, siellä on kyllä hurjat kannat. Joo, sähän on silloin tällä päässyt käymään täällä meillä Kainossakin sitten lintuja kattaa. Aina kun ikään kuin pata kiehuu Etelä-Suomessa ylitse ja muutenkin jos on niinku paikka, niin mä karkaan tänne. Täällä on huippupaikat, että tää Korpikorsu ja toi Jaska ja Teikäläisen hommat, niin kun täällä on jo niin kun tiedät parikymmentä vuotta ylikin ollut se semmonen pääjahti kohde aina, mihin mä oon yrittänyt päästä. Ja nyt varsinkin kun on tuossa tehty Kontio Parmasta ja neljäs tuotantokausi elokuva saatu ikään kuin valmiiksi ja
kohta tuonne Valkokankaalle ja taas tuonne Ruutuihin herättämään hämmennystä ihmisten kotikatsomoihin. niin on aivan mieletöntä tulla muutamaksi päiväksi tänne ihan vaan rentoutuu. Se voi olla vähän semmoista vastapainoa sitten. On parasta mahdollista vastapainoa. Kun katsoo tätäkin paikkaa, missä nyt ollaan, niin täällä sielu lepää. Niin, nythän tulee Kontioparmas elokuva, niin ensi viikolla on ensi ilta. Joo, ensi viikon perjantaina sitten täytyy mennä sinne kaljuhikoille ja persetuntemuksia tuntemaan, kun hävettää niin kamalasti koko ajan. Ei vaan, kaikki se on hyvä. Siitä tulee hyvä leffa ja voi. Mäkin on tykännyt Kontioparmasista, se on hauska. Kyllä, minä mukaan lukien. No kyllä, niin, aivan loistavaa, Sari. Mutta mahtavaa, kun pääsit käymään vieraana täällä ja jatketaan vielä täällä vähän aikaa istuksia. Ne on niin komea aamu, että ei tätä raskin lähteä, kun on ollut vähän tapahtumaakin. Kyllä. Onneksi olkoon muuten teerestä. Kiitos. Pitäisikö se oikein näyttää tänne? Ei, täällä on nyt tyhjä. Ei, täällä olla tyhjä. Ai. Tällainenkin. Komea kukko. Pistetään pataan, niin tehdään vaimolle ruokaa, niin saattaa olla, että ehdotus saa yöllä vastakaan. No niin, tuo leikataan. Eikä leikata. Kiva tämä. Offroad-kilpakuski Timo Lipponen tietää taatusti, mitä maasturisi tarvitsee. Terrain Teemer Iskari ja alustakorotussarja takaavat miellyttävät ajo-ominaisuudet maasturiisi. Offroad-tarvikkeita kattava valikoima kesä- ja talvirenkaita henkilöautoihin, maastureihin, mönkkäreihin, niin katuun kuin maastokäyttöön. Korjaamo hoitaa niin isot kuin pienet rempat, myös vaihteisto ja peräremontit hoituvat merkistä riippumatta. Katso lisää netistä, mutta helpoiten asioit puhelimella. Hyvien metsästystapojen lisäksi poronhoitoalueella metsästäessä on syytä ottaa huomioon muutamia seikkoja. Poronhoitoalueelle lähdettäessä metsälle on etukäteen jo syytä selvittää muutama seikka. Selvitä ensin, minkä paliskunnan alueella meinaat metsästää, ja talleta paikallisen poroisännän puhelinnumero talteen. Selvitä myös samalla, onko alueella käynnissä porotöitä. Mikäli porotöitä on alueella käynnissä, on viisainta välttää sitä aluetta, koska häiritset porotöitä ja porotöit häiritsevät sinun metsästystä. Vältä metsästystä kiinteiden erotusaitojen läheisyydessä. Mikäli kuljet porteista, sulje portti myös perässäsi, sillä niillä estetään porojen kulku väärään paikkaan. Koiran kanssa poronhoitoalueella metsästäjättäessä on syytä huomioida, että porot reagoivat koiriin lähes aina, vaikka koirasi ei poroista välittäisikään. On siis järkevää löysätä vain yksi koira kerrallaan irti. Mikäli tiedät, että koirasi reagoi poroihin, ajaa niitä tai on aggressiivinen, ei tämmöisellä koiralla tule lähteä poronhoitoalueelle metsälle. Koiran on aina oltava omistajansa hallittavissa, myös sen ollessa irti. Mikäli kuitenkin kaikista varotoimenpiteistä huolimatta koirasi ajaa poroja tai on niille vahingoksi, niin ilmoita siitä viipymättä poroisännälle sekä poliisille. Mikäli koirasi katoaa syystä tai toisesta, on myös silloin viisasta olla yhteydessä poroisäntään. Poronhoitajat liikkuvat maastossa, jotenka he voivat olla myös avuksi koiran löytymisessä. Metsästäjät ovat myös hyödyksi poron elinkeinolle, pitämällä petokantoja kurissa ja ilmoittamalla poroisännille kuolleista tai loukkaantuneista poroista. Jotenka hyvällä yhteistyöllä saadaan aikaan hyviä metsästysreissuja ja onnistunutta poronhoitoa.
nyt on kolmas jahtipäivä on tuossa ja nyt erilainen koira on mitä parina aiempana päivänä, niin mikä tämä on miehiään? Meillä on nyt pikkusta vajaa 6-vuotias lyhytkarvainen Saksan seisoja Ristasaaren Aska. Ja tämä on pentuna mulle tuli silloin tämä koira ja tämän kanssa on metästelty vähän ollut tapaturma altis tämä koira, että on joutunut sairastelemaan jonkun verran, mutta niistäkin on selvitty ja metästyksiä on pystytty jatkamaan ihan mukavasti. Miten käyttäydytään tuon koiran kanssa, että miten tarkoilla säännöillä mennä, että käyttäydytäänkö mehtuutilanteen mukaan vai? Joo, tämä ei ole koekoira, että tälle ei ole niin tarkkaa se, että miten siinä tilanteessa mennään, että paukkunoutoon, jos lintua päästään ampumaan, niin paukkunoutoon menee ihan varmasti. Joo. Että se kyllä perään menee, mutta se tosiaan kun kokkeessa ei ole mulla tarkoitus tämän kanssa käydä, niin en ole nyt sitten yrittänytkään ottaa sitä paukkunoutoa pois, että avanssi on ollut tosi tiukka, niin sitten on vähän antanut sille armoa siinä paukkunoussa. Niin just. Onko tämä sinun ensimmäinen seisoja vai joo, silloin aiemmin ollut? Kyllä, tämä on minun ensimmäinen oma, että isällä on ollut jo aikaisemmin seisojia, mutta tämä on minun ensimmäinen. No niin. Mitä kävi? Tultiin seisonnalle tuossa ja olin menossa koiran luokse, niin sieltä koppelo kärkäsi. Koira seisoi tosi läheltä, ei ollut varmaan 10 metriä matkaa. Seiso koppelo, niin se karkasi, ei päästy ampumaan. Tämä oli kyllä semmoinen. Kokeillaan. Niin mitä, että eikö päästy ampumaan? Päästiin, tuolta karkottu puusta teeriä pari kappaletta. Niin. Sitähän sitä pääsi ampumaan, mutta ei hänen osunut. Kaukanahan tuo jo oli mutta yritettiin kuitenkin. Katsotaan, jatketaan matkaa, jos sillä vielä joku tilanne koiralle saataisiin. Minä luulin, että näiden seisojien työskentelyä on helppo kuvata ja saapi niistä hakulenkkilöistä tuo kuvattu noita, vaan ei tajettu Askan kanssa ainakaan hirmu hyvästi onnistu. Ei ainakaan tänne. Joo, tuo aika hemmetin hienoa hakulenkkiä tekee, että ainakin omasta mielestäni, että kyllä meitä juoksuttaa sitten. Joo, seisontoja on ollut pisin, taisi olla oliko 230 metriä. Joo. Sitten useampi on ollut yli 150, 180 ja muuta, että nyt on hakenut kyllä kaukaa tänne. Toki nyt ollaan kuitenkin kohtalaisen avonaisessa maastossa, että ei ole mitään semmoista pusiikkoa. Niin just. Ja minun mielestä ainakin hirmu järkevää on tuo hakukuvio. On joo. Nyt on hakenut. Että, ja sitten toki aina kun joku kärry on tullut jostain kauempaa, niin on mennyt sitten suoraan sinne. Ja muutama lintu on löytynytkin sillä, että kyllä. On mennyt suoraan kauaksi ja löytänyt sen linnun siltä heti. Mutta aika hyvin on nyt hakenut kyllä tänne. Tuossa.
se oli metsä. Voi vittu. Ei puutu ennen kuin kolme. Aska, ei! En tiedä kyllä kumpi siihen osu. Jos en väärin kaattunut, niin näytti, että niinku eka paukulla jo lähti. Joo. Ei! Ei! Aska! Ei! Hyvä. Ei! Ei revitä. Hyvä. Ei tu siihen. Hyvä poika. Noin. No niin, edellisestä tilanteesta päästiin ehkä 100-150 metriä eteenpäin. Ja koira kävi lenki meidän etupuolella tuossa remien laajassa ja oli tulossa jo meitä kohti ja jäi seisomaan. Ja tuota, lähdettiin menemään seisonnalle, niin lintu karkasi, mutta päästiin ampumaan molemmat siihen tilanteeseen ja sieltä komea mehto saatiin tuota koirille tiputettua. Poikalintu näkyy olevan, mutta ihan mukavan kokoinen on. Miten tämä näyttää, että kun näette seisojien kanssa nyt liikkunut pari päivää, niin nämä hyppii maasta eikä puusta nuo linnut. Mihin se perustuu? No sehän on, lintuhan on aamulla niin kuin esimerkiksi teeret ja metot, niin nehän on soitimella aamulla ja sitten kun soijin loppuu, niin nehän laskeutuu sitten syömään maahan marjoja ja mitäpä sitten milloinkin syövät. Ja tuota, mehän kun lähdetään vasta sitten päivällä tänne, niin ne on ehtinyt sitten rauhoittua ja sitä hajua on ehtinyt tulla sinne maahan ihan mukavasti, niin tuota, koira sitten löytää sen linnun paremmin sieltä. Ja siksi seisojan kanssa ei ole aamulla kiire, että ei kannata lähteä sitten tuota, eläpä ota sitä. Tuo, sitäkö te tarkoitatte, kun sanotte, että maan jälkeä on niin paljon? Joo, eli se lintu ehtii siellä maassa sitten liikkua ja se, että kun tuulinen keli pitää kuitenkin seisojen kanssa olla, tai se on niin kuin paljon helpompaa koiralle, että koira haistaa sen linnun sitten sieltä jo kauempaa, niin kuin nyttenkin, niin koira seisoi jostain, olisiko ehkä 30-40 metristä seisoi nytten lintua. Joo. Niin se, että se koira haistaa sen ja ei tule niitä törmäyksiä, että se ei sitten, niitäkin sitten tuulettomilla keleillä niitä tahtoo sitten aina tulla, että koira menee tuota pahki siihen lintuun ja se karkottuu siitä, että se ei ehdi edes seisomaan sitä. Joo, se kertoo siitä, että se ei ole haissut se lintu sitten koiralle. Joo. Eipä siinä. Laitetta reppu täyteen linttuun ja lähdetään kävelemään tuossa. Että kyllä. Jospa sieltä jotain vielä löytyy. Nytten tultiin tuohon tien varten autolle ja tältä päivää taittaa mehtuupäivä olla ohi ja linttuu löytyi kyllä älyttömän hyvin minun mielestä, että siellä kyllä pörähteli vähän väliä koira eestä ja milloin mitenkin hyppi niitä lintuja, että eivät kestänyt ja muutama ampuma tilannekin suottiin ja sitten yksi lintu reppu asti ja tuo paljon myö kulettiin tänään matkassa. Meille tuli vähän reilu 4,5 kilometriä ja koira kerkesi juosta vähän vajaa 23 kilometriä sen aikana. Joo, ja aika rivakka on tuo hakuvauhti. Niin... Joo, tänään oli aika kova, että 15,5 oli tänään keskivauhti koiralla. Joo, siellä taival vaihtuu, tämmöiset broilerin kintut kun on, niin tuo hyvää juoksennella. Kyllä. Vaan myöpä lähettää kämpälle kysymään, onko Pauli ja Juha saanut mitään tilanteita omille koirille. Niin, ruvetta saunaillaan sen jälkeen. Jahtiaitan Korpi Outletissa taas hurjia tarjouksia. Akun Reserva Koretex saappaat 300 kengät alle satasella. Ja Akun Pilgrim DS:t vain 79. Ja tolokkuerä me optan katselu- ja tähtäin kiikareita pilkkaa hinnalla pihalla. Tarjoukset voimassa vain Jahtiaitan Korpi Outletissa niin kauan kuin tavaraa riittää. Ei vissi ihan arkipäivää se mehto ollut siihen seisontaan, mikä puotettiin. Niin. No ei se oo. Että mullakin tuota, koira alkaa olla 6-vuotias, niin nyt ensimmäinen musta mehto oli, mikä ammuttiin sille.
Ai joo. Pari koppeloa minä sille olen ampunut aikaisemmin, mutta nyt oli ensimmäinen mustamehto, mikä saatiin. Kyllä, kyllä. Että se niin harvinaista herkku. Joo, se ei ole ihan arkipäivää. Joo. Jeren reissu pohjoiseen kavereittensa kanssa kesti peräti viikon verran. Ja äijillä oli niin onnistunut reissu, että kaikki tilanteet ei millään sopinut yhteen jaksoon. Niinpä jatkamme tätä tarinaa ensi kuun jaksossa. Kiitos jälleen seurasta, nähdään ensi kuussa. Kattokaa loppuun. Tervetuloa Xtreme-ohjelmien erikoiseen ja kiehtovaan maailmaan! Tämä on Alastomat selviytyjät Kainuu ja minä olen Alarik Vellipää, äärimmäisten olosuhteiden erikoismies. Korpikorsun Jaska toiminut tänne Kairan reunaan ja aion nyt viettää 3 kuukautta villipetojen seurassa villin luonnon siimeksessä. Kuten näette, minulla ei ole riiman kiertämää ja aseenani on vain tämä haulikko, jossa ei ole panoksia. Elintilassa luonnosta tulee kanssani kilpailemaan sellaiset eläimet, kuten esimerkiksi ahma, susi, hilleri ja päästäinen. Hyvästi sivistynyt maailma! Nilkka! Eikö karhun rautapyynti sittenkään ole kiellettyä? Hilleri ja päästäinen! Hyvästi äärimmäisen aktiivinen sukupuolielin. Oota, mä kokeilen, että se ei suumi vielä. Katso sillä tavalla, ettei se oikeesti näy toi surunappi tuolta. Mulla ei ole mitään väliä, mutta se sit ei voi julkaista. Joo, aivan. Ja sit sano kun on kuullut. Joo, pikkusen kassit näkyy, että vähän se isompi perä haulikko. No nyt on aika hyvä. Joo, käsi vähän suojaa.